Moikka ja tervetuloa uudelle videolle. Hei, jos sunkin uuden vuoden lupauksiin kuuluu siihen omaan hyvinvointiin panostaminen ja vähän semmoinen virkeämpi, elinvoimaisempi ilme kasvoille, niin kasvojooga on tosi hyvä ratkaisu tähän. Ja kasvojoogan yksi suurimmista ulkoisista vaikutuksista on nimenomaan se semmoinen ilmettä piristävä ja raikastava vaikutus. Ja sen lisäksi, niin se on semmoinen oma ihana hetki sulle itselle, joka voi auttaa jaksaan paremmin siinä arjessa, laskeen kierroksia ja vähän rentoutumaan tosiaan arjen keskellä. Lähden mun kanssa tekemään nyt helppo kasvojoukoharjoitus, jonka avulla me saadaan vähän palauteltua, vähän heräteltyä takaisin sitä semmoista piirteyttä, virkeyttä, mikä on ehkä kasvoilta vähän loppuvuoden kiireisiin hukkunut. Ja aloitetaan siitä. Sä tarvit kasvavat puhtaat kädet ja sitten jonkun tällaisen kasvuöljyn sun lähelle. Laitetaan se kohta yhdessä, mutta sitä ennen lähdetään vähän lämmittelemään, vähän availemaan. Ja me voitaisiin lähteä ensimmäisenä taivuttaan päätä pikkusen kallelleen tänne taaksepäin. Ja älä tosiaan tajuta ihan sinne niin kauas kun menee, vaan ennemmin tämmönen pienempi avaus, mutta kuitenkin tunnet sen tässä kaulalla. Ja sen jälkeen niin sä voit lähteä vähän niin kuin antaisit pussuja tonne ylöspäin, eli sinne vaan kattoo kohti, niin sä tunnet, että se täällä leukalinjassa, kaulalla, niin tunnet sitä semmoista niin kuin aktivointia. Tee vaan omaa tahtia. Hyvä, ja sit voit varovasti nostaa pään. Sen jälkeen lähdetään vähän availemaan vielä suuta. Eli sä voit lähteä tämmöistä isoa liikettä tekemään. Teet tätäkin omaa tahtia ja varovasti kuunnellen täältä sun leukapieliä. Eli se voi olla aluksi vähän pienempi se liike ja sitten lähteä suurenemaan. Saadaan tänne alueelle liikettä. Jatkaa vielä ihan hetki. Oikein hyvä. Sitten seuraavaksi lähdetään päänkiertäjän lihasta. Oikeastaan hieromaan ihan vaan sormin. Ja sä löydät sen silleen, että tajuta vähän päätä toiseen suuntaan ja sen jälkeen, jos ei vielä löytynyt, niin kollista vähän hartiaa kohti ja sieltä se näkyy. Eli tosiaan lähde ihan täältä ylhäältä asti, täältä korvan, vähän niin kuin korvan takaa. Se alkaa sieltä ja sitten lähdet tulemaan kohti tänne tätä solisluuta, mihin se kiinnittyy sitten tänne. Eli ihan koko matkaltaan oot tosi varovainen tämän kanssa. Ja tässä niin älä käytä mitenkään älyttömästi voimaa, eli ennemmin niin lähde hitaasti sieltä tunnustelemaan, sulattelemaan mahdollisia jumeja. Ja jos sä heti huomaat, että sun on hankala saada siitä otetta, tai tää on todella kipeä, niin tää on sellainen, mitä sun kannattaa sitten ihan vaikka päivittäinkin niin tehdä. Hyvä. Sitten toinen puoli. Ja sieltä napataan kiinni. Jos tää kiristää, niin sit kiristää kyllä hyvin paljon myös muutakin tuolla oikeastaan kasvoilla, ehkä koko yläkropallakin. Niin tää on semmonen, mitä suosittelen kyllä, että käy säännöllisesti läpi ja koittaa pitää niin, että tänne ei tulisi älyttömiä jumeja. Tää on etenkin tää yläosa tästä lihaksesta, niin on monesti se, mikä menee sitten vähän niinku juntturaan. Sitten lähdetään yhdessä laittamaan tätä öljyä. Ja sä voit, jos sulla on joku kasvosuihke siinä, sä voit hyvin suihkuttaa siihen alle. Tää ei ole pakollinen, pelkkä öljykin riittää. Tai joku voide, jos sulla on pääasiassa, että saat vaan jotain sellaista vähän liukumapintaa sinne iholle. Tehdään nimittäin kuitenkin hierontaa tässä samassa, niin se vaan tuntuu sitten mukavammalta. Eli lähdetään levittämään isoin pyörivin liikkein. Ja voit laittaa ihan omaa tahtia koko kasvoille. Laita myös tänne kaulalle ja dekoltteen-alueelle. Näihin kannattaa aina laittaa myös oikeastaan kaikki sellaiset kosteuttavat tuotteet, mitä sä käytät sitten kasvoillekin. Ja sä voit tosiaan sieltä lähteä pyörittelemään, vähän tunnustelee jo, lämmitteleen sitä ihoa ja lihaksia. Vähän kuulostelee nyt, mitä siellä tänään tuntuu.
Sitten kun tuntuu, että se olisi suunnilleen siellä levitetty kauttaaltaan se öljy, niin me voitaisiin lähteä hieromaan. Eli tee rystysistä tämmöiset nyrkit ja sit voidaan lähteä täältä. Sä voit ensin tehdä tämmöistä pientä sahaavaa liikettä. Avaa suu ja vedä alaspäin. Eli käydään noita purentalihaksia läpi. Tässä saadaan hyvä tähän alkukohtaan, niin täällä on monesti jumeja, niin sä saat sitä sulatettua suoraan siitä. Sitten kun sä avaat sen suun isoksi, niin sä saat paremman tuntuman sinne purantalihaksiin. Ja sit tosiaan niin hitaasti tuot alaspäin. Ja aluksi niin tee kevyesti. Ja sitten jos tuntuu, että kaipaat enemmän voimaa, niin voit totta kai sitä antaa, mutta ei kannata mitenkään niin kuin älyttömän voimakkaasti. Et mieluummin vaikka laitat tämän videon pauselle ja teet vähän pidemmin tätä, kun et yhtäkkiä hirveällä voimalla runnoisit. Tehdään vielä vaikka 1 kerta. Hyvä. Sitten sen jälkeen jatketaan sama ote. Sä voit tähän korvan ja kasvojen yhtymäkohtaan niin käydä vähän pyörittelemään. Sä saatat tuntea, siellä on vähän semmoinen niinku jopa kuoppa kohta. Niin sä voit sieltä pyöritellä. Siellä saattaa olla jumeja, etenkin jos sulla nuo purentalihakset on jumissa. Niin täältä saattaa löytyä myös siitä jumeja. Jatketaan matkaa tänne ohimoita, hiusten päältä. Voidaan jatkaa ihan tänne niin kuin korvan taakse matkaa. Sä voit tehdä ihan omaa tahtia. Täällä tosiaan meillä noi purentalihakset jatkuu vielä. Ja tää kannattaa ehdottomasti aina käsitellä samassa yhteydessä, kun käsittelee purentalihaksia. Tää oli hyvä tämmönen avaava hieronta tähän alkuun. Tää purentalihashieronta. Tosi monilla on nää oikeasti aika jumissa. Tää on ehkä kans semmonen, että jos nyt tuntuu tosi kipeältä, niin kannattaa ehkä useamman kertaa viikossa niin toistaa sitten tätä hierontaa. Sen jälkeen voitaisiin käydä vielä tää hiusraja läpi. Eli ihan sama ote ja tämmöistä vähän niin kuin nytkyttävää liikettä. Ihan vaan tästä koko matkaltansa. Ja sitten vielä tästä yhdellä kädellä. Sen jälkeen siirrytään otsalle. Ja sä voit nyt ihan oikeastaan miten sä itse haluat tehdä. Eli yhdellä kädellä vaan koko ajan tai sit välillä vaihtaa kättä, jos tuntuu, että hartiat väsyy. Ja jos tuntuu, että ne väsyy, niin ihmeessä vähän ravistele välissä sitten käsiä. Ja täältä tosiaan niin pyöritellään oikein hyvin. Jos sä löydät jotain kohtia, mitkä tuntuu erityisen jumiselta, niin sä voit niihin kanssa sit jäädä esimerkiksi tällä lailla niin vähän pidemmäksi aikaa hieromaan. Koitetaan täältä saada tosiaan rentoutettua tätä otsaa. Ja sen jälkeen niin otetaan tästä kulmakarvojen välistä vielä tällä lailla, tälleen niin kuin vaakatasossa sahaten. Sä voit myös vähän jatkaa tänne päin, eli vähän tälleen viistottain, niin kanssa näillä. Jos tuntuu hankalalta koko nyrkit, niin sä voit ottaa myös vaan sitten tämmöiset yhdet koukut siihen. Eli nyt ollaan saatu vähän veri kiertämään kasvoilla ja myös täällä pään puolella. Niin seuraavaksi me voitaisiin lähteä tekemään varsinainen ensimmäinen kasvujumppaliike. Ja tehdään se itse asiassa silmille. Ja aloitetaan niin, että sä voit ottaa jonkun tuolta vähän kauempaa jonkun kiintopisteen, mihin sä katsot. Ja sen jälkeen rentouta oikein hyvin sun otsa ja kulmakarvat. Ja sitten koitapa avata sun silmät niin isoksi kuin vaan ikinä saat. Ja jos sä heti huomasit, että sieltä lähti nyt sun kulmakarvat ja otsa nousemaan ylöspäin myös, eli se lähti täältä se liike, eikä niin, että se lähtisi sieltä pelkästään sieltä silmistä, niin laita sun käsi otsalle ja pidä näitä kulmakarvoja ja otsaa paikoillaan. Eli sieltä isoksi ja tuijotellaan vähän aikaa sinne eteen ja sen jälkeen lähdetään katsomaan sivulle. Eli vasemmalle
takas keskelle isoksi, oikealle, takas keskelle isoksi. Ja sit sä voit jatkaa omaa tahtia. Ja tässä on nyt tärkeää se, että sun pää ei lähde liikkeelle. Eli pelkästään sun silmät liikkuu. Ja nyt jos susta tuntuu, että se pää lähtee liikkeelle, niin sit sä voit laittaa sun kädet, yrittää pitää päätä paikoillaan. Ja nyt jos tuntuu sit vaikealta, että sekä otsa nousee ylöspäin, että pää lähtee liikkeelle, niin sä voit vaikka tehdä silleen, että tuijottelet ensin vaan suoraan sinne eteen jonkun aikaa, pidät sitä kättä siinä otsalla ja sitten erotat nämä liikkeet. Eli sitten sen jälkeen pidät sun päätä paikoillaan ja lähdet vaan vasemmalle, oikealle, vasemmalle, oikealle, vasemmalle, oikealle. Hyvä. Sä voit joka tapauksessa nyt millaista liikettä olitkaan tehnyt, niin rentouttaa, laittaa silmät kiinni, vähän painella siitä silmien päältä. Ja sen jälkeen niin voit lähteä tällaista pientä taputtelua tekemään. Tää on kevyt, tää ote. Eli ihan kevyesti silmien ympäri. Ensin jompaan kumpaan suuntaan ja sen jälkeen voit vaihtaa toiseen suuntaan. Ja otetaan vielä tämmöiset vähän niin kuin sadepisaroita tekisit, eli täältä silmien alta. Ja sit laita silmät kiinni ja silmien päältä. Sä voit myös mennä tänne otsalle. Tää on kans ihan kevyttä naputtelua. Ja sit seuraavaksi jatketaan kasvojumppailun parissa. Mä näytän ensin tän liikkeen. Eli tässä on ideana nyt se, että sä ensin peität sun huulilla sun hampaat ja sen jälkeen koitat kääntää sun suun hymyyn. Sä voit vähän auttaa sitä asiaa niin täältä nostamalla ihan siis kirjaimellisesti nostamalla suupieleen ylöspäin sun sormilla. Ja sitten jos sä huomaat, että tähän tulee vähän juonteita ton liikkeen aikana, niin sä voit vaan silottaa ne juonteet sitten tälleen käsin. Lähdetään kokeilemaan yhdessä. Pidä vaan. Sä voit lähteä vielä kokeilemaan, että saako sä nostettua täältä poskipäistä saman aikaan ylöspäin. Mutta toi on aika vaikea liike, eli se on kans ihan ok, että sä teet vaan noin. Eli saat kääntymään kuitenkin vähän sen sinne ylöspäin niitä suupieliä. Sitten kun alkaa tuntua tosi paljon semmoista hapotusta, niin sä voit lopettaa sieltä. Tehdään tässä välissä yksi liike, me toistetaan toi vielä. Eli sä voit kääntää sun päätä näin, taivuttaa taaksepäin ja täällä sivussa pitäisi tuntua pieni venytys. Jos se ei tunnu, niin sä voit laittaa tähän solisluun alapuolelle sun käden, vetää ihan kevyesti alaspäin. Se vähän voimistaa sitä liikettä. Eli täällä pitäisi tuntua venytystä. Ei olla tässä hirveän kauaa. Tehdään sitten toinen puoli, eli sä voit varovasti nostaa sieltä pään ylös. Sitten kääntää pään toiseen suuntaan taaksepäin. Ja tuntuuko siellä venytystä? Tarvitaanko sinne tätä kättä avuksi? Hyvä. Ja sitten voidaan lähteä sieltä ihan varovaisesti nousemaan ylös. Sä voit vähän ravistella hartioita. Ja sitten jatketaan toi sama liike, mikä tehtiin aikaisemmin. Eli peitetään huulilla hampaat ja sitten koitetaan saada suupielet hymyyn ja samalla vähän nostaa niitä poskipäitä ylöspäin. Hyvä. Ja sitten sen jälkeen sä voit peukaloilla lähteä täältä vähän niin kuin tästä poskiluiden alapuolelta oikein hyvin rentoutteleen. Sieltä äsken työskenneltiin, niin koitetaan saada täältä rentoutettua sitten hyvin.
Jatketaan vielä poskien parissa niin, että otat tämmöiset vähän niin kuin isot pinsetit ja täältä lähdet nipistelemään sun poskia. Ja ajattelet, että sä enemmän menet sinne niin kuin sisäänpäin, kun et sä vetäisit ulospäin. Ja sä voit käydä ihan koko posket kauttaaltaan läpi sun omassa tahdissa. Ja jos haluat, sä voit oikein tänne niin kuin nasolabial-juonteisiin, marionettijuonteisiin niin jäädä vielä erikseen käyttämään aikaa. Tai jos on jotain muita semmoisia ongelmakohtia, niin voit niihin käyttää sit enemmän aikaa. Tämä on semmonen, mikä kyllä yleensä pistää veren hyvin kiertämään. Ja tää on tosi kiva. Tää on ihan mun yksi suosikkihieronta liikkeistä, joka kyllä toimii tosi hyvin, etenkin aamuun. Tän voi ihan sellaisenaakin tehdä vaikka samalla kun laittaa ihonhoitotuotteet. Sä voit jatkaa näitä pinsettejä niin myös tänne leuan alle. Ja tänään me ollaan tosiaan tehty nyt sekä muutama kasvojumppaliike että sitten kasvohierontaa. Ja tää oli tämmönen minitreeni. Toivottavasti sait vähän veren kiertämään ja kasvoille semmoista elinvoimaa ja piirteyttä. Laitetaan sitten kädet näin ja jatketaan täältä. Voit lähteä ees taas sivelemään. Tässä kanssa säätele itse sitä voimakkuutta, mikä tuntuu hyvältä just sulle. Ja sen jälkeen niin otetaan vielä tämmöiset sormikoukut ja lähdetään täältä. Tää saa olla ihan napakka tää ote. Ja jos susta nyt tuntuu, että sä haluaisit jatkaa treenejä vielä mun kanssa, ottaa kasvojoukan sulle semmoiseksi päivittäiseksi jutuksi, millä sä saat tosiaan sitä semmoista uutta eloa kasvoille ja virkistystä siihen sun ilmeeseen, niin mä kutsun sut mun 21 päivän kasvojoukan starttikurssille. Eli mä laitan siitä vähän lisätietoja tuohon, niin sä voit käydä siitä sit lukemassa, että oisko se sua varten. Tosiaan niin lähdin vähän tällä niinku huuhtomaan täältä kasvoilta aika kevyin ottein. Eli aletaan vähän päättelemään meidän tämän päivän treeniä. Ja mä kiitän sua tästä treenistä. Käy lukemassa lisää siitä starttikurssista. Ja muussa tapauksessa me nähdään sun kanssa taas uudella videolla ensi kuussa heti ensimmäisenä päivänä.